Jorma Järvinen Tieturista, hyvää aamupäivää kaikille ja tervetuloa mukaan. Katsotaan Teamsia sillai mukavan kevyesti tässä ja lähinnä keskittyen sitten tuollaiseen yhteiseen ryhmätyöhön näin etätyön aikana. Teamshan on ryhmätyöohjelmisto, jossa luodaan tiimejä. Tuo tiimisana on ehkä vähän hassu, että tiimille luodaan tiimi. Pitäisikö nyt ruveta puhumaan, että työryhmille luodaan erilaisia tiimejä. Mutta meillä on tiimejä ja tiimit muodostuvat kanavista. Tässä kuvassa minulla nyt näkyy vasemmalla tuotekehitystiimi ja sen alla on kolme näkyvää kanavaa ja sitten on piilotettuja kanavia, jos niitä ei haluta sitten yleisölle tai muille sillä hetkellä näyttää. Me voimme myös piilottaa meidän tiimit niin, että nekään eivät näy tai ne eivät ole sinulle ajankohtaisia tiimejä, kun ajatellaan koko organisaatiotasolla, että jos se ei ole sinulle kuuluva tiimi tai asiat eivät kuulu sinulle, niin voit piilottaa tiimin. Katsotaan ensiksi hieman Teamsin asetuksia. Asetukset löytyvät tuolta näytön yläreunasta oman nimikirjain painikkeen takaa. Voit muuttaa kuvasi sinne, lisätä valokuvasi, jos haluat. Minä en tässä kohtaa nyt ole sitä lisännyt, mutta silloin siellä näkyisi kuva. Ensimmäisenä meillä on tavoitettavissa tila. Teams synkronoi Outlook-kalenteristasi varauksesi, eli jos sinulla on Outlook-kalenterissa merkitty, että olet esimerkiksi kokouksessa, niin silloin Teams näyttää, että tilasi on varattu. Ja kun kokouksesi siellä Outlookissa on päättynyt, niin tila muuttuu sitten tavoitettavissa. Voit itse valita jonkun muun, jonka haluat. Ja nyt esimerkiksi tämä älä häiritse tila on erittäin voimakas siinä mielessä, että se estää sitten myöskin niiden ilmoitusten näkymisen, eli kun työkaveri lisää jonnekin toiseen tiimiin tai mainitsee sinut tai tiimisi keskustelussa, niin siitähän tulee semmoinen pieni ilmoitus tuonne näytön oikeaan alanurkkaan. Ja kun laitat tämän älä häiritse tilan päälle ja tuolla ylhäällä näkyy sitten maininta siitä, että olet nyt älä häiritse tilassa, niin silloin nämäkään ilmoitukset eivät tule kesken kaiken näkyviin. Sen jälkeen, kun tilaisuutesi on ohitse, voit tietysti vaihtaa tästä tai esimerkiksi tavoitettavissa tai voit painaa palauta tila, niin tila palautuu sieltä Outlookin puolelta, että jos siellä on seuraava kokous alkamassa. Voit määrittää erillisen tilaviestin, joka on tietyn aikaa voimassa. Jos tämmöisen haluat laittaa, että nyt esimerkiksi tämän vallitsevan olosuhteen aikana, niin suurin osa ihmisistä on etätöissä, niin siellä voisi olla viesti vaikka, että olen etätoimistolla toistaiseksi. Asetukset painikkeella pääset tarkemmin tutkimaan ja säätämään erilaisia ilmoituksia ja muita tietoja. Yleinen kohta, voit valita Teamsin teeman väriin, jos haluat käyttää muuta kieltä, siis käyttöliittymän kieltä. Nythän minulla on suomenkielinen Teams. Valitset listalta sen kielen, jonka haluat. Ja kun olet valinnut, tuohon alapuolelle ilmestyy tallennapainike. Napsautat sitä ja noin minuutissa Teams käynnistyy uudestaan sillä uudella tai valitsemallasi kielellä. Tietosuojapainikkeen alla voit määritellä, kun äsken laitoin tilakseni älä häiritse, niin täällä voin määritellä ensisijaiset käyttöoikeudet. Eli jos odotan tärkeää viestiä joltain, niin voisin tähän kirjoittaa nyt Annan, joka oli tässä siis kollegani, puhui äsken, niin jos määritän hänet tähän, niin hän on se, jonka viestit saavat tulla lävitse tästä älä häiritse tilasta huolimatta. Ja rastilla voin sitten poistaa. Edelleen asetuksista ilmoitukset välilehdellä.
täällä voit tutkia, kun et sitten ole kokouksessa, siis kun tuo älä häiritse, hän rajaa kaikki pois, mutta miten muuten haluat sitten, että jos sinut mainitaan henkilökohtaisesti, kanavasi mainitaan, tiimisi mainitaan, niin missä näkyy ilmoitus siitä, että on maininta? Viestit, niissä erilaiset tapahtumat ja niin edelleen näkyy täältä. Täällä ihan alimmaisenakin on tämmöinen mielenkiintoinen keskusta tai yhteistyöhön liittyvä tilanne, eli ilmoitusten hallinta. Voit laittaa tännekin henkilön nimen, ja joka kertoo sitten, että nyt esimerkiksi Anna näyttäisi olevan käytettävissä, koska hänen liikennevalonsa näyttää vihreältä, mutta jos Annakin laittaa itsensä siellä itsensä varatuksi, niin tuo muuttuu punaiseksi ja tästä tulee aina ilmoitus minulle, kun Annan tila muuttuu, että hän on käytettävissä tai ei käytettävissä. Eli jos minulla olisi kiire saada hänet kiinni ja tiedän, että hän on nyt varattu, mutta sitten kun olisi taas tavoitettavissa, niin mä saan ilmoituksen siitä. Eli tämäkin tämmöistä ryhmätyöskentelyä juuri se, että kun ollaan etäällä ja ihmetellään, että mietitään, että onkohan se toinen paikalla. Eli se oli ilmoitukset puoli. Tämä banneri, joka tässä mainitaan, niin se on tuo sininen reuna, joka näkyy tuolla vasemmalla. Siellä näkyy kellonkuva tuolla ja sinne tulee punainen pallo sitten merkiksi siitä, että sinulla on ilmoitus odottamassa sieltä. No, tiimithän teillä on varmaan jo luotu mahdollisesti, mutta tiimin luonti lähtee tuolta alareunasta. Napsautetaan siellä liity tiimiin tai luo tiimi. Täällä on aikaisempia tiimejä, eli jos ne on tehty julkisina, voisin suoraan liittyä tähän kyseiseen tiimiin. Joku tiimi on määritelty niin, että minulla täytyy olla koodi, jotta pääsen liittymään siihen. Silloin tietysti se tiimin omistaja on toimittanut koodin jollain tavalla sähköpostilla tai muuten kertonut sen minulle. Uusi tiimi luodaan tästä ja silloin sinusta, jos sellaisen luot, niin tulee tiimin omistaja. Näytän nyt alkuvaiheen tästä. Luodaan tiimi alusta alkaen tai voidaan käyttää olemassa olevaa tiimiä ja kopioidaan siitä se rakenne. Napsautan tuota luo alusta ja nyt tosiaan se, että tehdäänkö yksityisen. Eli sinä omistajana voit määritellä henkilöt, jotka sitten nyt liittyvät siihen tai sitten myöhemmin lisäät siihen uusia henkilöitä. Julkinen, eli kaikki organisaation jäsenet ja sitten koko organisaatio, niin silloin jäsenet liittyvät automaattisesti siihen. Eli tämä keskimmäinen oli se, että sinä itse tai henkilö itse liittyy sitten valitsemalla sen tiimin. Napsautan tuosta yksityinen, annan tiimille nimen, mahdollisen kuvauksen. Ja kuten sanoin, näytän vaan tämän alun tästä, mutta seuraavaksi tulisi ikkuna, jossa voisimme jo lisätä ne henkilöt, jotka heti tiedämme kuuluvan tähän tiimiin. Minä peruutan nyt tämän toiminnon tässä kohtaa. Ja mennään katsomaan täällä. Nyt minulla on jo olemassa tuotekehitystiimi. Kun sinä olet tiimin luonut, kolme pistettä on yleensä se painike, josta päästään taas muuttamaan erilaisia asetuksia. Voisin muuttaa sen tiimin, ottaa tiimin hallinnan tästä ja nyt mä näkisin täällä, että ketkä ovat esimerkiksi omistajia. Aina kannattaa lisätä ainakin niin, että olisi kaksi omistajaa, että jos toiselle sattuu jotain, että ei ole enää käytettävissä, niin muuten tiimi jää niin kuin ilman hallintaa. Ja sitten lisätään ne jäsenet ja vieraat sinne. Täällä näkyy erinäinen määrä sitten toimintoja, että jos joku on esimerkiksi pyytänyt pääsyä, niin täällä näkyisi odottavat pyynnöt ja niin edelleen. No, tiimin sisälle voidaan sitten luoda niitä kanavia. Oletuksena me saamme tiimiin aina yleinen, englanniksi general-kanavan, ja kun me napsautamme sitä, täällä näkyy nyt jo kaikki aikaisemmat keskustelut, mutta se alkaa aina tällä kuvalla, jossa on sitten vinkkinä, että lisää henkilöitä, kanavia ja kysymyksiä. Kanava sisältää oletuksena siis tämän viestiosion, jossa näkyvät nyt sitten kaikki
kyseisessä kanavassa tapahtumat. Me voidaan lisätä tiedostoja sinne. Meillä on wiki ja sitten muita välilehtiä. Tiimin sisällä pääset kanavan luomaan jälleen tuosta kolmesta pisteestä ja valitsen täältä lisää kanava. Ja annetaan tälle kanavalle nimeksi nyt vaikkapa testaus. Mahdollinen kuvaus ja tietosuoja-otsikko vähän ehkä taas omituinen, mutta miten niin tietosuojaus. Kanavan voi valita niin, että se on kaikkien tiimin jäsenten, eli huomatkaa nyt se ylätaso oli tuo tiimi, niin kaikkien jäsenten tai sitten tiimin sisälläkin voi rajata, että kanavalle pääsevät vain valitut henkilöt. No minä teen tästä nyt koko tiimille julkisen. Ja sen jälkeen painan lisää ja näin minulle on luotu testauskanava. Ja nyt siellä näkyy sitten tosiaan viestit ja alareunassa, kun haluan sitten keskustella tiimin jäsenten kanssa tai kanavan jäsenten kanssa aiheeseen liittyvistä asioista, niin napsautan tänne alas ja voin aloittaa keskustelun. Tässä kohtaa järkevämpi tai sanotaanko parempi asia olisi napsauttaa tuota muotoilupainiketta eli tuota A-kirjainta tuossa alhaalla, jolloin ikkunasi laajenee ja pystyt ensinnäkin kirjoittamaan otsikon sille. Ja tämä otsikko on oikeastaan tärkeä, koska sehän kiinnittää sen lukijan huomion, että mistä tässä viestissä on kysymys. Voit myöskin määritellä, että kysymyksessä ei ole keskustelu, vaan kysymyksessä olisi lähinnä ilmoitustyyppinen asia, eli sinä haluat ilmoittaa jostain tälle tiimille. Siihen voivat käyttäjät toki vastata, ellet sitten ole rajannut sitä. Ja viestin voi sitten julkaista myös useissa kanavissa. Jos viestisi tuntuu nyt menevän pieleen, niin tuolla roskapöntön kuvalla voit sen poistaa saman tien, mutta muuten kirjoittasit sen viestisi tähän ja tuolla @-merkillä voit tosiaan mainita, että jos haluat mainita henkilön, kanavan tai tiimin. Minä laitan nyt tähän esimerkiksi, että @Anna ja haluan Annan siis herättää tässä, että muista kokous maanantaina. No ehkä tämä nyt ei kuuluisi tiimin asioihin, mutta periaate on nyt tämä. Muotoilutoiminnot on varmaan muista ohjelmista teille tuttuja. Siellä on sisennyksiä, siellä on luettelomerkkejä. Voit merkitä viestin tärkeäksi. Alareunasta pääset liittämään liitetiedostoja. Voit hakea niitä täältä Teamsista itsestään, nyt tuo ikkuna meni sen verran nopeasti siinä, mutta eli viimeisimmät, jotka on ladattu tänne Teamsiin, voit selata Teamsin tiimejä kanavia, voit hakea OneDriveista, voit ladata tietokoneelta. Mä en näe nyt tähän kohtaan laita, mä näytän sen toisessa yhteydessä. Sitten on vähän tämmöisiä hupijuttuja, että halutaanko lisätä näitä giffejä, jos nämä nyt sitten parantavat viestisi tuottavuutta ja niin edelleen. Ja kun viesti on laitettu siihen, niin sitten tuolta oikealta lähetetään. Ja nyt olisi tärkeää sitten, kun Anna lukee tämän, niin huomata, että Anna vastaa tuolla vastaa-painikkeella, jotta hän vastaa tähän kyseiseen keskusteluun, eikä niin, että hän napsauttaa tänne alas ja aloittaa uuden keskustelun. Silloin tämä ketju pysyy niin kuin yhtenäisenä tästä. Toinen henkilö voi sitten erilaisilla peukutuksilla ja muilla hymiöillä kuitata, että on esimerkiksi lukenut viestin ja minä viestin kirjoittajana voin 3 pisteellä sitten esimerkiksi poistaa sen tai muokata, jos huomaan, että siellä on esimerkiksi kirjoitusvirhe tai jotain muuta, niin saan sen. Tuolla vasemmalla, itse asiassa mun toisella, minulla on 2 näyttöä nyt tuossa, niin se ilmoitus tuli tuonne mun päänäytölle, että Anna kuittasi tuon ilmoituksen. No sitten jos mennään tiedostojen puolelle katsomaan, niin
jos olisin tuossa äskeisessä keskustelussa lisännyt sen viesti, sen tiedoston, niin se tiedosto näkyisi valmiiksi täällä. Voin luoda uusia tiedostoja, voin tehdä kansioita, voin aloittaa tästä ihan Word-asiakirjan, annan sille nimeksi nyt testi 1 ja luon sen ja kirjoitan sitten tänne sisällön, kunhan tuo nyt noin, ja testauspöytäkirja vaikkapa näin. Me voimme kommentoida, eli jos Anna, tai jos nyt suljen tästä ensiksi vaikka tämän viestin, eli tämä on oma versioni, nyt se näkyy täällä, tämä asiakirja, ja Anna omalla tahollaan voi mennä avaamaan sen siitä, ja minä voin avata sen siitä uudestaan, ja saadaan se auki. Minä voin kommentoida viestiin, laittaa kommentteja tänne. Me voimme avata täällä keskustelun ja Anna korjaa siellä nyt jo, näkyy nimikirjaimet. Me voimme keskustella tässä, että onko esimerkiksi kohta 1 sopiva. Ja kun laitan viestin tällä tavalla, niin siellä nyt ei ole sitä kohtaa 1, mutta nyt Anna voisi sitten taas kommentoida tässä kohtaa ja keskustelisimme samalla, kun muokkaamme tätä asiakirjaa. Mahtaakohan sieltä Annalta tulla viesti? No, suljetaan pois, meillä aika kulkee. Ja huomatkaa nyt tämäkin keskustelu, joka tässä käytiin, niin jos minä siirryn tuonne viestit puolelle, niin tämä viesti näkyy täällä. Joo, siellä on Annan kommentti jo sitten olemassa. Eli näin jälleen yhteistyössä suunnittelemme asioita. 3 pisteen takaa löytyy erilaisia toimintoja. Asiakirja voidaan ladata, poistaa, niin edelleen siirtää. Ja jos sinulla on sitten jo omalla koneellasi, niin lataa palvelimeen komennolla. Voit valita jonkun muun tiedoston. Otetaan tuosta nyt vaikka tuommoinen Teams-ohje liity kokoukseen, niin lataan sen omalta koneeltani tänne tiimin yhteisiin tiedostoihin. Wiki-välilehti tuolla ylhäällä on tarkoitettu sitten yhteisiin keskusteluun, tai sanotaanko niin kuin Wikipedian tapaisesti, että se on niin kuin ehkä nyt ei tietosanakirja varsinaisesti, mutta sinä voit antaa sivulle nimen, sinä voit nimetä osia. Eli täällähän voisi olla nyt esimerkiksi vaikka, että tämä olisi vaikka lomat. Eli esimerkiksi henkilöstöosasto tiedottaa siis yleisiä organisaation toimintaohjeita, niin tässä olisi kesälomaohjeet ja sitten voin lisätä uuden osan ja sen osan nimi nyt olisi varmaan sitten talvilomat tai tällä tavalla, mitä halutaan. Tuon nimi itse asiassa voisi olla fiksummin, että se olisi vuosilomaohjeet, vaikkapa näin. Ja tällä tavalla voimme sitten lisätä keskustelua ja 3 pisteen takaa löytyy lisää toimintoja. Tuolla hampurilaispainikkeella voidaan sitten lisätä, no mihinkäs se nyt hävisi, tuolla alhaalla näkyy uusi sivu, eli voisin tehdä sitten toiset ohjeet vaikka sairastumistapauksissa, että miten, niin, eli wiki on tarkoitettu tällaiseen. Tässä vaiheessa, anteeksi, keskeytän sua sen verran, että täällä tuli yhdeltä henkilöltä kuitti, että ääni katkesi, niin kuuluuko muille, voitaisiin sinne chattiin kuitata, että kuuluu. Oletan, että on nyt henkilön jo kuulu. Jes, jatkamme. Ole hyvä, Jorma. Pluspainikkeella voit sitten lisätä välilehtiä. Ne voivat olla esimerkiksi, että haluat nostaa tiedoston, jonka olet lisännyt tuonne tiedostoryhmään, voit nostaa sen tähän ylös. Voit lisätä näistä valmista sovelluksista, joista täällä näkyy esimerkiksi nyt vaikka Plannerin tästä, eli tämmöinen suunnittelusovellus, luo uusi suunnitelma.
mikähän tämä nyt olisi sitten vaikka ohjelman testaus. Vähän nyt tallennetaan ja sen jälkeen me saadaan tänne tämä Planner-ohjelma, että jos te olette sitä käyttäneet, sehän on yksi Office 365 ohjelmista, mutta täällä sitten lisättäisiin tehtäviä ja niin edelleen. Samalla tavalla olisi voinut lisätä tuon Word-tiedoston täältä, että plussalla kun valitsen ja sitten Word tuosta ja sitten hakea se tiedosto siihen, niin nostaisin sen tähän ylös. No, tässä nyt pääpiirteissään siis tiimi, sen hallintaa, lisätään kanavia, lisätään jäseniä. Jos olet tiimissä, jos sä et haluakaan olla, voit poistua siinä. Ja jos olet omistaja sitten, niin voit muokata ja jopa sitten poistaa tiimin, jos ei se ole aiheellinen enää jossain vaiheessa, tai jos se oli esimerkiksi testitiimi. Ja samalla tavalla kanavalle sitten huomaa, että tärkeät tiimit ja kanavat voidaan kiinnittää. Eli ne näkyvät sitten ylhäällä, täällä tulee keräät ne tärkeät tänne ylös, niin näkyvät erillisenä listana, koska niitä kuitenkin organisaatiossa tulee sitten suuri määrä. Tiimeistä voidaan mennä eteenpäin keskusteluihin. Keskusteluissa näkyvät aikaisemmat keskustelut ja nyt mulla on tässä Anna jo valittuna. Voit napsauttaa näytön yläreunassa. Ja jos haluat hakea jonkun toisen henkilön sieltä, jonka kanssa keskustella, tai sitten valitset tuon nykyisen ja aloitat, jatkat keskustelua. Tässä me maanantaina keskusteltiin ja jostain aiheesta. Ja itse poistin sitten jo omat, sensuroin sieltä. Käyttäjä voi itse poistaa sillä 3 pisteellä. Eli minä en voi poistaa Annan viestejä täältä, mutta omani pystyin poistamaan ja ihan samalla tavalla keskustelisin täällä. Huomatkaa, keskustelupuolella eli englanniksi chat-puolella käydyt keskustelut ovat henkilökohtaisia. Eli Anna sieltä nyt sitten aloitti ja nyt minä jatkaisin tähän, että onko vielä paljon aikaa. Ja sitten muistakaa, tässä on aikaisemmasta poiketen se, että kun painat Enteriä, haluaisit niin kuin aloittaa uuden kappaleen, mutta pahus Enteri lähettää jo sen viestin sitten, että sitten sinä vaan jatkasit heti tuohon perään, eli tulee sellaisia 2-osaisia, 3-osaisia viestejä niin kuin tuossa. Täällä on ihan samalla tavalla, että tuolla A-painikkeella voisit muotoilla ja merkitä tärkeäksi, laittaa liitetiedostoja sinne ja muuta. Saisit tuosta aikaiseksi. Voit lisätä myös toisen, eli meillä voi olla keskustelu useamman henkilön kanssa, ei muuta kuin tuolta oikealta, tuolla, missä on nuo henkilöhahmot, napsauta tuohon ja lisäät henkilön, niin te saatte henkilökohtaiset keskustelut useamman henkilön kanssa. Voit soittaa, nyt en rupea sotkemaan näitä yhteyksiä, mutta jos olisimme muuten näin, niin kun tietäisin, että Anna on vihreällä, eli olisi tavoitettavissa, niin soittaisin hänelle Teamsin äänipuhelun. Ja voisin tietysti ottaa myöskin videopuhelun, jolloin näkisimme edellyttäen, että avaamme kameramme sitten, niin saamme tuosta näkyviin nuo tiedot. Eli se olisi tuo keskustelupuoli tuolla. Ja tosiaan se, että jos mitä näkyy toimintoja, eli nyt niitä punaisia palloja ei tule, kun mulla on se älä häiritse tilanne siellä. Ja ne näkyy sitten täältä syötteen kautta, voidaan suodattaa sitten myöskin täältä erilaisia toimintoja, että onko vastauksia tai muita. Ja jos haluat etsiä Teamsista asiaa, jos mä nyt kirjoitan tänne vaikka sanan aika, niin minullahan oli se sana aika tässä yhdessä viestissä, näkyy täällä ja itse asiassa näkyy useammassakin paikassa sitten ja rastipainikkeella suljetaan tuo haku sitten pois tuosta. Kun menet kalenterin puolelle, niin kalenterin puolellahan pystyt sitten lisäämään sen uuden kokouksen.
Ja täällä annetaan kokoukselle otsikko, lisätään pakolliset osallistujat, voit lisätä valinnaiset, aivan niin kuin Outlookissa tekisit. Kalenterikutsun, päivämäärät, kellonajat, onko tämä toistuva kokous. Jos et lisää henkilöitä, niin voit määritellä myöskin, että se on kanavalle kuuluva. Esimerkiksi säännöllinen viikkopalaveri, niin kaikki kanavan jäsenet voivat automaattisesti liittyä. Eli heitä ei niin kuin, se on kanavaa koskeva kokous ja kanavan jäsenet ovat silloin mukana siinä. Kun sitten tallentaisit tämän, laitetaan tähän nyt nimeksi vaikka perjantai lounas ja kanava olisi nyt sitten tämä tuotekehitys ja sieltä tämä meidän testauskanava. Ja nyt kun painan tuosta lähetä, niin se tulee tuonne oikealle näkyviin ja pienen miettimisen jälkeen, kun Teams saa sen tehtyä, niin siihen tulisi myöskin semmoinen liitypainike ja sitten itse se linkki on sitten tuolla viestin sisällä. Ja sen jälkeen sitten liityt kokoukseen ja skypemäisesti siellä on samantyyppisiä toimintoja, jaetaan työpöytää, voidaan jakaa tiedostoja, voidaan keskustella ja niin edelleen. No, nyt se Teams jäi vähän miettimään tuohon, mutta tässä suurin piirtein nyt nuo asiat. Ja tiedostot oikeastaan, mennäänpä sinne katsomaan. Tiedostot kokoelmassa näkyvät sitten kaikki. Huomaatte täällä oikealla, niin täällä näkyy nyt sitten useamman eri, myöskin vanhoja tarinoita tosiaan, niin kaikki se, mitä Teamsiin on ladattu, ja näitä voi ottaa myöskin täältä sitten esiin ja kommentoida. Mut hyvä, tässä näin nopeasti. Tuolla näkyy muuten nyt tuo perjantai-lounaskin täällä viestien puolella. Ja täältäkin pääsemme sitten katsomaan kokouksen tietoja. Olisikohan se jo tullut se? Joo, tänne on nyt ilmestynyt tämä linkki. Eli tästä se osallistuja voi sitten liittyä tuohon kyseiseen kokoukseen. Mut hyvä, minun puolituntiseni on melkein täynnä. Olisiko kuulijoilla kysymyksiä? Tai onko kirjallisia kysymyksiä siellä, joita ehtisin vielä vastata? Vielä ei ole kirjallisia kysymyksiä, mutta kuulijoille sinne linjoille tiedoksi, että tosiaan sieltä chat kautta questions-ruudun kautta, niin voit laittaa kysymystä tulemaan tässä, jos jotain kysyttävää Jormalle tuli mieleen. Tämä on nyt nauhoitettu tämä webinaari ja toimitan teille nauhoitelinkin sitten tämän jälkeen, todennäköisesti vasta maanantain täytyy pikkusen editoida. Tänne tuli Jorma yksi kysymys, eli Forms-lomakkeesta, miten se toimii. Se on Jouni sellainen, että mä vastaan tässä ennen kuin päästän Jormaa vastaamaan, niin Forms-lomake on tämän Teamsin ulkopuolelta pikkusen, mutta Jorma voi hyvinkin tuonne napsautella. Eli sehän on sellainen, joka löytyy normaalisti tuolta Office 365-senkin kautta ja päästän Jorma sut jatkamaan. Joo, täytyy nyt sanoa, että en ihan kaikkia ominaisuuksia ole täydellisesti testannut, mutta tosiaan voit luoda uuden lomakkeen tai sitten sinulla on aikaisempi lomake, jonka olet esimerkiksi tehnyt siellä 365-sovelluksen puolella ja Formsihan on siis tämmöinen kyselylomake, jossa voi olla tämmöisiä kyllä, ei tai monivalinta vastauksia ja sillä tavalla sitten saat tehtyä tiimillesi kyselyn tässä nyt kun pääsiäinen lähestyy kohta, niin voisi laittaa, että mämmiä vai ei, tehdä tämmöisen ja tallennetaan, katsotaan toimiiko tämä, eli lomaketta lähetään, se tuli tuonne mun toiselle ikkunalle, eikö se pyytää mua kirjautumaan sisään, no joo. Pieni hetki, mä teen sen tuolla toisessa. Sillä välin, kun Jorma sitä laittelee tuolla toisella ikkunalla, niin mä toivottelen muille, jos ei Forms-lomakkeen käyttö kiinnosta, niin muille kovasti paljon aurinkoista päivän jatkoa tälle päivälle ja
hyviä viikonloppuja ja toivottavasti kauniita ulkoilusäitä ja mukava, kun olitte matkassa mukana tässä ja tervetuloa linjoille toistekin. Saatte tosiaan nauhoitteen tästä sitten perässä maanantaina, mutta joo, nyt tosiaan tuolla taas jatkamaan. Toisessa ikkunassa tai toisella näytöllä niin kirjauduin sisään. Microsoft 365 pyytää aina omituisissa kohdissa pyytää kirjautumaan sisään, mutta nyt minulla on siis tullut tänne välilehti tästä Formsista ja tässä on kysymys ja se, että miten Formsia sitten käytetään, voi lisätä tänne kysymyksiä, onko ne monivalintaa ja niin edelleen ja eri toiminnot sitten täällä ja sitten myöhemmin voin tarkastella saamiani vastauksia tähän ja tämä on se periaate.